Järjestän näitä suomalaisille näitä sauvakävelyjä tällä Torrevihan alueella ja myös vuorivaelluksia. Kerran kuukaudessa vuorivaellukset ja sauvakävelyt joka viikko. Sauvakävelyretket aloitetaan aina tästä takana olevasta vanhasta viinitilasta ja kävellään tässä luonnonsuojelualueella semmoinen tunnista ehkä pariin tuntiin välillä. Ja vuorivaelluksiin lähdetään aina yhdessä autojen kanssa, koska ne on paljon pitemmälle ja lähdetään tuolta Torrevihan uimahallilta ja palataan myös sinne samaan paikkaan takaisin, että me ollaan useimmiten erilaisissa vuoristoissa, välillä helpommissa, välillä vaikeimmissa, riippuen vähän minkälaista porukkaa lähtee mukaan. Tänään esimerkiksi lähdetään kävellään tuonne vähän niin kuin kaikki tuntee maaseutumarkkinat sitä kohti. Siinä mennään vierestä koiratarha ja hevostila ja siellä on vähän kilipukkeja ja ankkoja ja sen semmoista ja paljon muutakin voi tapahtua. Voi nähdä vaikka käärmeitäkin. No näillä sauvavaelluksilla tai sauvakävelyillä rukkaa olla tämä sama porukka, mikä viikoittain joka maanantai lähdetään tässä iltapäivällä 3, 4, 5 aikaa ja vaihteleva ikä 50, 75 ja mahdollisesti 80-vuotiaitakin on mukana ollut ja kävellyt lävitse niin kuin muutkin. Siinähän se on niitä. Kyllä, oikein hyvä. Kannattaa tehdä. 7 kilometriä takana. Joo. Paljon tuli. Jotain 7 kilometriä. Ensi viikolla uudelleen. Ensi viikolla viimeisen kerran. Niin, Tälle sesongille. Niin, tänä